tervetuloa seuraamaan ensimmäistä Hokusjutsun live-treeniä. Minun nimi on Matti Väisänen Helsingin Jujutsu-klubilta. Ja niin kuvasta näkyy, nyt ei todellakaan ole Helsingin Jujutsu-klubilla, vaan Sipoon Talmassa minun omassa tuvassa. Näissä live-treeneissä on tarkoitus antaa teille lyhyitä, tiiviitä, kamppailuisia treenejä, joita jokainen pystyy tekemään siellä omassa olohuoneessa tai omassa huoneessa, missä tahansa. Ettei täysin poikkeustilanne aika täysin kamppaileet unohdu. Tänään treenataan sitten ensin hieman alkulämmittelyä, kamppailun osuus, aika paljon tällaisia varjonyrkkeilyjuttuja ja sitten hyvä loppujumppa, jota voit sitten jatkaa itse tarvittaessa vielä kotona lisää. Ja jos haluat jumpasta hieman mukavamman, niin hyvä, että sinulla olisi jonkinnäköinen esimerkiksi jumppamatto, mutta ilmankin selviää. Hyvä, aloitetaan. Noin, lähdetään lämmittelemään ensin haaraperushypyllä. Hyvä. Sitten tuodaan polvi ja kyynärpää yhteen. Ristikkäinen jalka, ristikkäinen käsi. Hyvä. Sitten jalka suorana eteen. Kosketetaan varpaita kädellä. Ja jiitetään. Ja nostetaan polvia, juostaan paikallaan. Ja lyödään kevyesti ilmaa, jalat käy mukana. Hyvä, ja kierretään lankaa. Hyvä. Seuraavaksi ota tukea jostakin esim. Tuolista, seinästä, tässä tapauksessa vaikkapa pönttöuunista, ja oikea jalka ensin heilutetaan eteen taakse. Hyvä. Vasen jalka, taas oikeaan tukea ja eteen taakse. Hyvä. Ja oikea jalka, taas tukea ja viedään se edestä ja nostetaan jalka sivuun. Ja toinen jalka sama on.
Noin, hieno. Sen jälkeen otat haara-asennon ja ensin painetaan vielä käsiämä eteen. Sen jälkeen jalkojen välin keskelle, taakse ja sieltä lantio eteen. Ja teet oman tahtiin. Viet kädet eteen, jalkojen välin keskelle, taakse ja työnnät lantion hyvin eteen. Eteen, keskelle, taakse, lantio eteen. Muutamia kertoja. Hyvä. Edelleen kevyessä haara-asennossa. Sen jälkeen lähdetään koukistamaan toista jalkaa. Pidä tuolla jalkapohja hyvin lattiassa ja käydään hyvin alhaalla. Tästä voi hieman työntää kouksulla jalan polvea ulospäin ja pitäkää siellä kantapää hyvin alhaalla. Ja oman tahtiin puolelta toiseen. Noin, nyt aina kun viet alas, tuot vähän varpaita ylös ja painat sen keskelle enemmän, saadaan hieman enemmän sen jalan takalinjaa venytystä. Ja omaan tahtiin molemmat puolet. Hyvin varpaat ylös, taas voi kouksulla jalkaa hieman avata sivulle. Hyvä. Ylös ja kevyesti ravistella. Noin. Sitten lähdetään eteenpäin kamppailusempaan osioon. Ja tehdään muutamia settejä. Näytän hieman mallia, jonka jälkeen sitten tehdään kaikki yhtä aikaa. Ja ensin lyödään lyöntisarjoja. Lähdetään liikkeelle sillä, että lyön ensin yhden lyönnin. Se on eka sarja. Seuraavaan tulee 2 lyöntiä. Kolmanteen 3 lyöntiä. Ja kun täältä saattaa 4. 4 lyöntiä. Jonka jälkeen lähtee taas alusta. Lyöt ensin 1, 2, 3, 4 lyöntiä. Lyönnit voi olla mitä tahansa, jos et osaa kuin vaikka suoria lyöntejä, lyöt aina suoria lyöntejä pelkästään. Saat sillä hyvä treenin aikaa. Hyvä. Smack! Noin. Seuraavaksi ottaisiin liikettä mukaan. Tehdään lyöntisarja, jonka jälkeen ympyräliike. Tähän mahtuu tekemään noin 4 alueella, että ei huolta, ei tarvitse mennä kovin isossa tilassa. Haet hyvän asennon, lyöt lyöntisarjan, jonka jälkeen pidät hyvän asennon päällä ja liikut ympäri saman asennon. Lyöt jälleen sarjan ja taas ympyräliike. Päkiät riistää hyvin lattiaa, ei raskaita kantapäitä sinne, vaan hyvä herkkä asento, lyönnit ja hyvä liike. Hyvä. Smack! Noin. Tämän jälkeen lähdetään tekemään yksittäinen potku, kumpi jalka tahansa, mikä tahansa potku. Otat hyvän asennon, nostat hyvin polvea, teet esimerkiksi maikerin,
teet solkutokerin ja palaat hyvän asentoon. Ja katsot taas, että äidin perintövaasit ei jänni sieltä ikkunalaudalta, vaan katsot, että sulla on pikkasen tilaa. Okei, se! Noin. Se meni varmasti hienosti. Sen jälkeen tehdään tuplalyönti, eli sama käsi lyön 2 lyöntiä. Esimerkiksi lyödään suora, koukku. Tai toi koukku, koukku. Mitä tahansa yhdistelmää, sama käsi, 2 lyöntiä. Sve! Noin. Tämän jälkeen potkukombinaatiot, eli tehdään vähintään 2 potkua. Ja taas ojentelet jalkoja ja tarkasti sillä kotona, että ei lentele tavarat. Ja palauta aina nyt, potkitaan paikaltaan, aina se potkaisella jalan tukijalka aika lähelle toisen jalan paikkaa, jolloin ei edetä millä potkulla, on potkaistaan paikaltaan. Mä oon tekemään pienemmässä tilassa. Se! Noin. Tämän jälkeen siirrytään kombinaatioihin. Nyt on tarkoitus aloittaa lyönneillä. Lyöt, lyönnit alle ja päätät sarjan aina johonkin potkuun. Voit lyödä 1 lyöntiä, 2 lyöntiä, 3 lyöntiä, mutta aina jokin potku perään. Syö! Noin. Sitten käännetään päälaelleen. Aloitat yksittäisellä potkulla ja sitä seuraa aina 1-3 lyöntiä. Esimerkiksi aloitat maikerin ja kun palautat saman tien lyönnit perään. Esimerkiksi polvi, palautat ja heti lyönnit perään. Se!
Sitten vielä muutama väistö. Eli nyt meillä on kuvittele vastustaja. Kuvitella, se tulee suora lyönti suoraan kasvoja kohti. Ja tarkoitus on tehdä väistö ja paino ihan sivulle ja suojaa päätä, jolloin lyönti viistäisi meidän pään sivua. Toinen puoli sama, tuon olkapään eteen ja väistän tuon lyönti. Eli pikkasen paino siirtyy, pidän vartalon pystyssä ja tiputan painon alas, lyönti menisi aivan tuosta pään vierestä. Ja tähän yhdistän saman tien taas 1-3 lyöntiä. Teen väistön ja lyön heti perään. Teen väistön ja lyön heti perään. Smile! Noin. Ja sitten vielä tehdään U-väistö. Ja nyt meille tulee kuvitteellinen koukkulyönti kasvoja kohti. Lähden taas kiertämään lyönnin alta pois. Suojaan päätä, jos lyönti kuitenkin ehtii perille. Suojaan pään jaloista alas. Selkä suorana. Hartiat kiertyy hyvin eteen. Nousen ylös. Ja sitten vasta palaan hyvään asentoon. Toinen puoli, sama juttu. Suojaan päätä, tuon hyvin olkapäätä eteen, jaloista alas, väistän lyönnin, sitten juttuilla pään yläpuolta, hartiat kiertyy, nousen ylös, taas hyvän perusasentoon. Jos et ole paljon tehnyt, voit tehdä seuraavaksi pelkkää U-väistöä. Nouset ylös ja katso kuinka hartiat kiertyy. Ja toinen puoli. No. Jos olet treenannut pidempään, voit lyödä tähän taas lyöntisarja heti perään. Esimerkiksi U-väistö, koukku, suora. Toinen puoli, U-väistö, suora, koukku, suora. Smile! Noin, hyvä. Tämän jälkeen siirrytään sitten loppujumppaan ja tehdään yhdessä yksi kierros, jonka jälkeen minä poistun linjoilta ja sinä voit itse jatkaa sitten vielä vaikkapa pari kierrosta lisää takaan, että kaikille tulee aika lämmin. Hyvin yksinkertainen jumppa. Tehdään minuutin työjaksot ja ne tulee 8. Ensiksi minuutti, varjonyrkkeillään, kädet ja muista myös tehdä väistöjä. Tämän jälkeen punnerretaan 1 minuutti. Mieleen ote. Eli jos tuntuu raskaalle, tee leveillä tai laita polvet alas. Ja voit jaksottaa punnerruksia. Eli voit tehdä esimerkiksi 5 sarjoja ja sitten jatkaa sitä minuutin. Jälleen taulukoliikkeen varjonyrkkeily. Tämän jälkeen tehdään tuulasiliike. Ja jos haluaa, siinä voi käyttää sitä jumppamattoa. Eli mennään selälleen. Jalat suoraksi, kädet sivuille ja puolella toiselle kierretään jalka. Noin. Jälleen varjonyrkkeily tähän väliin. Sitten tulee kaikkien rakastamaan yleisliike. Mennään kyykkyyn, punnerusasento, punnerus ja kevyellä hyppyllä ylös. Tämän jälkeen taas varjonyrkkeily ja lopuksi vielä lankku. Minuutti ollaan lankussa. Noin. Eli minuutin työjaksot, 8 minuuttia putkeen. Tämän jälkeen minä tosiaan siirryn tästä mallia näyttämästä muualle. Ja te voitte sitten kotona, jos tarve vaatii, niin jatkaa sitten jumppaa vielä hieman pidemmäksi aikaa. Hyvä, aloittaa. Smile!
Ja punneruksia, jokainen oman tahti omin kykyjen mukaan. No mennä vaan. Hyvä, se teki tiukkaa. Ja taas varin nyrkkeellä. Kyllä. Ja sitten sinne tulisi liikkeeseen, selälleen, kädet sivulle ja jalat puolta toiselle. Hyvä. Kun on tsempillä vaan kaikki siellä kotikatsomoissa. Hyvä, töitä vaan vielä muutama sekka. Kaikki jaksaa. Hyvä, minä vaadin nyrkkäillä näitä.
Hyvä. Jää suoraan yleisliikkeeseen. Alas, punnerus ja hyppy. Antaas mennä vaan. Hyvä tahti nyt. Hyvä. Ja vaan nyrkeitä. Ja sitten grande finale, lankku 1 minuutti. Ja sitten ei huijata siellä kotona. Kyllä me tatamille päästään. Sitten saatte kyytiä ja suijatte. Kun on lankkua. Pitää, ei huijata. Näen, että muutama sitä fuskaa. Kunnon tatsi nyt. Kiusaatte ittenne. Tää oli vasta se eka kierros. Loppuun asti. Taistelee. Hyvä. Aika. Noin. Siinä oli meidän ensimmäinen Hoptorin live-treeni. Tänään lähinnä muisteltiin, mitä se kamppailun liike oikein on. Vähän lyötiin, potkittiin, ei mitään uutta. Ja hyvä jumppa. Minä poistun tästä nyt. Sinä saat itse vetää sitten vielä pari rundia jumppaa. Ja muista perjantaina sitten seuraava live-treeni. Mä osaan monisella treenaamaan. Hyvä.